Hyvä asiakaspalvelukokemus on sellainen, joka jättää positiivisen fiiliksen pitkäksi aikaa. Se on ennen kaikkea fiiliksiä siitä, että tuntuu siltä, että tuli palvelluksi. Hymyraa Food Cafe asiakaspalvelijat nauraa koko ajan niin paljon, että itseäkin alkaa väkisin naurattaa ja sieltä tulee aina älyttömän hyvällä mielellä ulos. Se on ihan uniikki kokemus. Mun on pakko kehua OP Pohjolaa, koska se on ajankohtainen aihe, koska niiltä saa aina verkosta nopeata palvelua, oli siis Facebook tai netti, chatti, niin aina toimii ja aina saa kiinni ja he jopa osaa myydä siellä palveluita. No, hyvä asiakaspalvelukokemus mulle on varmaan semmoinen keissi, kun on ollut vähän epävarma eikä välttämättä ihan tiennyt mitä niinku etsii ja jännittänyt se ostaminen, mutta sitten kuitenkin niinku saanut semmoisen vakuutuksen, että hyvä on, toimii ja lähtee hyvin mielin pois kaupasta. Tämä kaveri on Sani Leino DNAlta. Työajan ulkopuolella vastaili mun tyhmiin kysymyksiin Facebookin kautta ja sitten mä kutsuin hänet käymään ja hän ei myynyt, vaan yritti oikeasti auttaa ja se jäi mieleen. Ekana tulee mieleen mulla VR. Mä itse edustan Veikkausta ja tietysti vertaan omia tekemisiäni myös muihin vastaaviin isoihin korporaatioihin. Ja mun mielestä VR on nostanut eniten profiiliaan asiakaspalvelussa ja nostaa heille hattua nopeista muutoksista parempaan koko ajan, tekevät asioita. Hienoa työtä.